Jaha, jos lauantai-aamu. Lunta on tullut taas, no, pitkin viikkoja, pitkin päiviä ja öitä, niin hirveät määrät. Eilen kolasin kauheilla ja lunta päivällä, kun tulin töistä. Sitten vielä illalla kävin putsaan, kun oli tullut vähän niin uudelleen pikukerroksi. Nyt sitä on yöllä tullut taas aivan hirveästi. Ja ajatko mennä kolaille. Onneksi sitä on varmaan tullut muuallakin Suomessa kuin täällä. Täällä päin. Tuossa kattelin vähän olympialaisia, mutta se on lähdettävä tuonne pihan hommiin. Katsotaanpa. Lumi alkaa tursulla tätä. Kohta ei enää mahu. Minä alan hommi. Menkää te sisälle. Ei sitä ihan niin paljon ollutkaan, mitä näytti. Kevyttä pakkasunta, aika ohkainen kerros loppujen lopuksi, mutta katolle on kertynyt. Kattokaa. Melkoiset kerrokset lunta. Paksu on kerran. No, vielä kerkeä tulla lisäkin. Mä lähden Joo. Olisiko pikkasen lämmäyttää autoa ja kävästä kaupassa sitten. Ihan lehteen asti pääsi tuo meidän jääkiekkoottelu, jossa minä haastoin yläkoululaista paikallislehteen. Ei sen suurempaa julkaisu. Siellä oli juttu. Jääkiekkoottelusta, jonka Mikan tiimi, eli minun tiimi, voitti 11-4. Mutta ei se tulos niin merkkaa, vaan sitten saatiin pelata mukava peli. Vielä, kun täälläkin on yläkoulu. No niin. Tarkistelin tuossa kokeitakin koulujuttuihin liittyen. Lattialla on koe kansio. Vien tämän tuonne koululle ja otan sieltä kenties lisää kokeita mukaan. Tässä viikonlopun aikana tarkistelen ja nyt lähden sinne keväseen. Kaupassa käyn samalla reissulla. Taustalla pyörii jääkiekko-ottelu, olympialaisten jääkiekko-ottelu, miesten pronssipeli. Slovakia vastaan Ruotsi. Tai ei se nyt oikeastaan pyöri, kun alkoi erätauko 0-0. Niin voisi tässä välissä käydä tekaaseen vähän saunapuita. Kyllä sillä olisikin varmaan sen verran, että pärjäisi tämän päivän, mutta tulevillekin päiville. Mä hirveän usein saunan. Pari kertaa viikossa tulee saunaan lämmitetty. Lauantai on saunapäivä. Ja sitten ehkä kerran. Joskus kahdesti muutenkin viikolla. Minäpä lähden tekemään sen saunapuut sitten toista erää seuraamaan. Tällekin puolelle on lunta pikkasen tullut. Kottikärrytkin jäi sinne lumihankkeen. Sää nähdä, kuinka terveenä ne keväällä sieltä löytyy tai kaivautuu. Siinä on vähän tavaraa, josta voisi tehdä polttopuuta. Saan kuitenkin velipojan pakettiautolla täältä, niin kuljetettua pois mitä vanhan kaapin, kun ostin uuden kaapin tuossa taannoin ja videollakin sitä mainin. Vanhan purin pois, sitten tuli iso kaappi, niin tuli paljon jätettä. Noista vastulevyä, niin muuta sälää, niin sain täältä pois. Haitolta nyt muutama saunakalikka tuosta tekemään.
Siinä lojuu Roden langaton mikki, mikä esittelin. Tämä langaton mikki-setti, mikä esittelin tuossa videolla aiemmin. Täytyy ehkä tänä iltana vielä testailla sitä vähän tähän gaineja säätöjä, mikä on sitten hyvä. Mikä olisi hyvät asetukset ja niin edelleen. Testihommia tälle iltaan vielä sinne vähän. Miesten pronssipelikin päättyi. Slovakia vei pronssit. Voitti Ruotsin 4-0. Toki pari maalia siinä tuli tyhjinkin, että 2-0 tilanteen jälkeen. Mutta kyllä se näytti siltä, että tuo pronssi oli Slovakialle paljon merkityksellisempi kuin mitä se olisi Ruotsille ollut. Se taisi olla Slovakian ensimmäinen olympiamitali lätkässä jääkiekossa. Merkittävä mitali siis. Joo, tässä voisi kohta lämmitellä sauna ja illan vietto. Kävisiköhän salilla? Voisi kyllä pikaisen käydä salilla ja sitten saunan lämmitys ja iltakahvit ja illan vietto. Semmosta. Palaillaan taas. Morjens.